Mä oon Stefan Lindfors, hei. Mä oon nyt tehnyt semmoisen vajaa 40 vuotta uraa sisustusarkkitehtinä, kuvanveistäjänä, huonekalusuunnittelijana ja muotoilijana. Ja koen myös, että markkinoinnin ja mainonnan maailma kuuluu hyvin dynaamisesti itse asiassa tähän kaikkeen, mitä olen niin kuin koulutukseni kautta ryhtynyt tekemään. Ja teen myös aika ajoin filmejä ohjaajana ja myös käsikirjoitan musiikkivideoita, corporate identity-filmejä. Ja näiden kaikkien asioiden kauttahan tulee tietysti aika järjetön määrä kokemuksia, koska on monta tasoa eri ammattia, joiden kanssa koko ajan touhuu. Ja mä rakastan tulla jakaa näitä asioita yleisön kanssa. Ja haasteena tietysti on löytää siltoja sitten kyseisiin aiheisiin, missä halutaan, että puhutaan ja mitä pitäisi käsitellä. On se sitten pankki tai lääketeollisuuden joku brändi. Niin tämä on just se, missä mä oon niin onnellinen, kun mä löydän jostain 300 kreisistä tarinasta jonkun asian, jolla mä saan nämä sidottu. Ja tietysti tässä tulee sitten mukana se, että mä kerron myös hyvin suoraan ja vilpittömästi mokista ja virheistä, mitä matkan varrella on tapahtunut ja mitä niistä on opittu ja miten semmoisia voisi välttää. Ja niistä voi tulla kyllä joskus aika hauskoja asioita, että mun kustannuksella yleensä nauraa kyllä aika lailla. Ja siis kaikista näistä kokemuksista, niin mä tuun kyllä niin mielellään niin kuin puhumaan teidän kanssa ja nimenomaan teidän kanssa ja jakamaan kaikkea tätä kummallista, mitä uran kautta joka päivä tapahtuu. Kiitos.